Moi! No, tänään mä teen teille videopostauksen vihdoinkin, kun mä oon luvannut sen kauan aikaa sitten. Niin, no. Tässä on mun huone. Se ei oo mitenkään ihmeellinen, mutta tää on kesken vielä, kun mä sain tän niinku rempattua vasta syyskuussa. Niin, okei. Tässä on mun pöytä. Siinä on mun kokispullo-rivistö. Mä en yhtään tiedä miksi mä oon kerännyt niitä. Ne on hienon näköisiä. Sitten, no, tää ruusu mä sain synttärilahjaksi. Ja tässä on mun lehtiä. Demi ja Miss Mix. Suosikki kaikkea. Sitten, no, tän mä sain kaverit joululahjaksi. Jotain suklaata toisessa hienossa paketissa. Sitten on kavereiden koulukuvia, mutta ei jaksanut antaa. Sitten joulukortteja. JP-nimikirjat, nimmari. Sitten lukujärjestys. Tässä on jotakin kirjoja, mistä mä tykkään. Täällä on mun kone. Miniläppäri, Asus. Tänään mä oon tehnyt itse käsissä tänä vuonna. Sitten, no, tässä on mun verhot. Ne on aika pitkät. Nyt pitäisi lyhentää nyt. Sitten mini-joulukuusi. Ja tietenkin nämä ihanat sydänvalot, mitkä mä oon hommannut joskus Vigeristä. Tosi ihanat. Ja sitten tässä on mun piano. Tää ei siis oo, tää on klavinoma, tää ei oo oikee. Ja no, tästä kirjasta. Mä soitan aina iltaisin joululauluja, kun tylsää. Niin. Ja se tässä on tää känny, joka on niinku ihan surkea. Nokian. Sitten tässä on tää mun uusi rakkaus. Minkä mä sain synttärilahjaksi, ei kun joululahjaksi kaverilta. Tällainen buddha-yölamppu, joka vaihtaa väriä. Sitten tää herätyskello, sain tän synttärilahjaksi kaverilta. Sitten on, no, yölamppu tietenkin. Ja mun sänky. Ärsyttävä. Tässä on tällainen tyyny, minkä mä ostin tänä vuonna. Näin. I'm going to be happy. Mä pidän sitä näin päin, koska se on hieman pidempäin. Ja sitten, niin. Sitten tässä on mun juisteseinä, joka ei ole valmis, koska mulla ei ole tarpeeksi julisteita, mitä mä voisin laittaa siihen. Mä en kyllä näistä kaikista julisteista edes perusta, mutta kyllä ne kelpaa tähän. No, matto tietenkin. Ja no, tässä on mun meikkilaatikko. Tässä ei näy kaikki mun meikkejä, mitä mulla on. Siinä on vähän huonosti, koska nyt on noissa lootissa niitä, mitä mä käytän. Eli kynsilakkoja, voiteita, pinnejä ja koruja täällä. Ja tuolla takana on koruja kanssa. Sitten tässä on jotakin
puutereita, jotain meikkivoidetta. Mä en kyllä käytä meikkivoidetta. Sitten jotakin, en tiedä. Sitten jotakin huulirasvoja, jotakin kiiltoja, ja luomivärejä. Ja tuolla sit niitä, mitä mä jotain, mä en nyt jaksa kaivaa niitä. Sitten, niin. Ja noita muita laatikoita mä en edes viitti esitellä kyllä. Niin. Sitten tää ihana lamppu. Mä niin rakastan tätä. Tää oli vähän hankala koota. No mutta ei mun sit kai tässä oo mitään muuta enää. Tää on aika pieni huone niin. No, moikka! Hyvää joulua!